And we're listening to report from Chie about failure. Their failure will not be tolerated. They must be punished. No, punished, mutta ei sentään terminated. There was nowhere to hide. Ai sen takia ne on noin silleen niin... Anteeksi, pyytäväisen näköisiä. Niin, kun nehän ei onnistunut. Käsit ristissä ja sitten. Tai, no. Tai niin kuin vissiin pitää käsiä näin, että... Niin. Sehän on se japanilainen tapa. En just tarkoittaa ristissä, vaan niin kuin just silleen, niin kuin sanoisin. Niin, ei näin. Ei ristissä, sanoin sen väärin. Nowhere to hide. Paljon puitahan siellä oli. Well, let's wait here a little longer. Entäs pitäis muuten näin? Maybe Kanji-kun will come home. Tää? Ei mitään, toi on mun oma juttu. Yeah. Uh-oh, again. Huh? What are you guys doing here? No, on niin huono tuuri. Niinpä. You're those stupid lovebirds I just saw. Ah, so they are lovebirds. Mitä Juja? Jukiko sanoo tähän? We're not a couple. Ho. Oh, they broke up already. It was fun when it lasted. Why are you assholes following me around? Damn it, what the hell's going on? I ain't saying this is you guys' fault. Olisi aika hyvä, jos tulisi mielessä, jos joku uskottavasti varmaan niin kuin Josuke sanoisi esimerkiksi, se varmaan olisi sen tyylistä, että nothing's going on, you're a paranoid, what's wrong with you? Ainakin se kyllä, no se, siinä olisi kyllä semmoinen laini, että se ei kyllä herättäisi epäilyä. Niin, niin se olisi kyllä hyvä, että sen jälkeen niin kuin followed up by that sentence. Jaa. But damn it! Hey, mind if we ask something? Has anything strange happened to you lately? Huh? Strange? Uh-oh. Sano taas sen sanan. Ai, se ei ole sen lempisana. Ei ainakaan juuri nyt. What's this strange stuff, huh? Are you saying that I'm strange? Oh, man. Huh? No, I didn't mean... Too late, I think. Yep. You shitheads better get the hell out of my face, or I'm taking you down! Girls too? Apparently so. Harsh. Wait, why? I look like I'm choking! He has issues. Whoa! Josuke juoksi päin on sopea. Run away. Muita se animes, kun juokset tuot karkuun ja sitten tuli se toimitus kesken kaiken. Ai joo! se oli kyllä niin loistava. Eeppistä. Se on kyllä se ääni, että se ei ole tässä. Se ei oo. Ei oo. Ei se siellä ravintolassa. Siihen muistaakseni viitataan, mutta sitä ei näy koskaan. No. Mikä sen nimi olikaan? Aija. Ai niin. Aijaa. Aijaa. Aijaa! Eikö se ollut se Uncle Jussi ja Jackie Chanis? Aivan. Tai heittää toi vitsi ennenkin, mut. Saattaa olla. Well, nothing happened today, so I guess everything's okay. Yep. Like them getting killed by Kanji? No, ja se vielä saa niitä sentään kiinni. It's been a few days appeared on the Midnight Channel. Luulisit, että Aissa tuntuu olevan niin timmissä kunnossa muuten. Tai toisaalta ei siihen kauheasti liikuntaa vaadita, on vaan pyörän selässä. Niin. Tai no on siinä... Okei, okay, siinä jonkinnäköistä jalkalihaksia, mutta ei se tarkoita sitten, että osaa juosta kauhean hyvin. Mutta toisaalta jonkinlaista hyötyliikuntaa varmaan, että, niin kuin, että äidin hereillä pitäjiä vähän pieksee. Äidin hereillä pitäjiä. taisin keksii uuden ihmisryhmä. että tämmöinen tapaus tällä kertaa. Pitää varmaan niin laittaa tämän jakson otsikoksi uusi ihmisryhmä. Miksei? If this is anything like Yukiko's case, it'll happen soon. Sooner or later. We can't let our guard down. I think we should come back tomorrow to check up on him. Ja toivottavasti ei käy vaan taas semmoista huonoa tuulia.
Looks like we've got no choice. Eikö se ollut just tässä, kun Chie teki sen tilauksen? Tai sehän oli siinä kohtaa, kun se ja Jouski niin oli steikkaamassa kaksistaan. Niin. Let's go home. I'm wiped. Sad faces all over. Their faces. Sad faces all around. Tää ei johda muuhun kuin huonoihin fiilinkeihin all around the table. Oliko se konna? Oli. Joo. No, ainakin yeah. Kotona on tämmönen päivän paisti. Niin joo. Se on niin huolehtivainen. Ja sitten vaan taas yläkertaan. Olisiko taas täällä jotain? No tuskin kahtena päivänä peräkkäin, mutta miksei kattois? Joo. Olis tässä pöydällä jotain vai? Ei. Vai pystyykö se koskaan klikkaa? Siinä ei taida olla koskaan mitään, kun ei Goldeniskaan ole. Eikö täälläkään? Ei. Niin kuin mä jo säätiedotukset tietää. Joo, onko se taas sille, että not yet, että ei muuta päästä yläkertaan, niin kun sanotaan sleep vai? Joo. Elikkä sleep. Sleep vaan. Go to sleep. Ja nyt pitää antaa semmoinen varoitus, että jos niin on semmoista porukkaa, jotka kauhistelee tämmöistä niinku homoseksuaaliviittauksia tai vähäpukeisia miehiä, niin ei kannata kohta katsoa. Tässä yhteydessä mä ainakin sanoisin, että ei kuulosta kovin hyvältä. Vaikka semmoinen roolisen kaveri, he's be fine, varmaan miksei sekin. Dead? It's going to rain again tonight. Maybe the Midnight Channel will come on. Then we'll know for sure if something happened to Kanji-kun or not. I'll make sure to check out the TV at midnight. Talk to you later. Se vasta tulee. Joo, nyt se sama se varoitus, mikä sä sanoit, että nyt kannattaa ne skipata tästä eteenpäin ehkä joku viisi minuuttia, ainakin pari minuuttia, jos ei halua nähdä vähäpukeisia miehiä. It's time for bad bathhouse. Tonight I'll introduce a superb sight for those searching for sublime love that surpasses the separation of the sexes. I'm your host, Kanji Tatsumi, serving you this scandalously special sneak-in report. Goodness gracious, just imagine the things that might happen to me there. Well then, let's get this show on the road. Toodaloo! That sounds so not like Kanji at all. Se niinku se eka kerta, kun mä ton näin, mä olin ihan niinku... What? Josuke varmaan, I'm blind! Muistaaks muuten, kun se sanoi, että you want the recording, kun sehän animessa on juuri, kun keksii Jukikonton videon jälkeen, että pitäisi yrittäisi nauhoittaa näitä. Et sillä ilmeisesti oli joku videonauhuri päällä, kun toi Kanjin juttu pyöri, ja joskin kun soitti, se on niinku, että you want a copy, tai jotain niinku tommosta. Ai Josuke sanoi? Eiku Juu sanoi Jouskelle, että you want a copy. Miks?
se pitäisi olla fiksu. Miksi se haluaisi kopioit just nimenomaan, no yleensä kyllä niistä muista joudus, mutta tosta. Mm. Especially if you're not, you know, into that direction. Niin. No, jotain. Ymmärrän kyllä. Mm. Calm down, olis varmaan hyvä. Juu. Jäitä hattumaan. But he still slipped through our fingers. Niin kun tuli se yhden sanan takia vaan melkein strange. No en kyllä ihmettee semmonen ronski kaveri. Niin. In any case, that place that was behind him, what do you think it is? A superb sight for those searching for sublime love? I just don't get it. Anyways, we better hurry and come up with a plan tomorrow. No sähän sanois jotain bad housesta. Niin sanoi joo. Bad bathhouse. Mm. Siis joku kylpylä, niin. Eikö? Joo. Ei sitten tytöt kerro niiden mielipidettä. Vaan tässä jossain vaiheessa. Given the pattern so far, Kanji's already inside the TV. I wonder what the Midnight Channel really is. Hmm. At first I thought it was one of those paranormal things, but when I gave it a try, it was real. Turns out it's actually connected to another world. If there's a rumor going around, that means a bunch of people are watching it. How did the rumor go? If you stare into a turned-off TV on a rainy night... No one in their right mind would try something that ridiculous, don't you think? Unless someone urged them to. You find your true love, vai mitä se oli? Niin, you'll see your true love. Se oli niinku se alkuperäinen tämä muotoilu silloin. Ihan hevo humppaa ja höpö juttuja suoraan sanoi. Niinpä. Kokeisitko sä tommosta, jos kuulisit? No, jos mä olisin vielä sinkku, niin ehkäpä, miksei, mutta nykyään kun mulla on tyttöystävä, niin... Niinpä niin, joo. So for all for you ladies out there, I'm off the market. But if you actually try, it does work. Not just once. If this rumor spreads and everyone starts watching the Midnight Channel... Everyone becomes the target! Enkä tarkoita sitä kauppaa! It could cause a huge panic. If Teddy is right, the missing people themselves create the stuff we see. So it's not random. It's specifically related to whoever goes missing. Yukiko had a show too, but she doesn't remember doing anything like that. This might be a little off subject, but... The culprit is probably watching the shows that come on, right? No doubt. He's probably sitting back and enjoying... And eating popcorn. drinking beer while he's at it. eating popcorn like a henchman in Free Willy. Henchman in... Ah, niin joo, mä en oo niitä nähnyt. Ja siinä vaan, kun Nostalgia Creek arvosteli ekan Free Willy-elokuvan, niin siinä on hyvä sanoa kohta, että siinä niinku yksi henchmanin niinku homma, että siinä Free Willyn tankissa on pieni reikä, ja että se ottaa suumpaa popcornia ja tulee semmonen musaklippi, semmonen niin se niinku, että kukaan ei voi syödä popcornia noin uhkaavan näköisesti. Tää piti, niin, piti sitä sanoa, että he, mut kuka sanoo, ettei se on vaikka she? They don't know. Vaan sanotaan he, jos ei tiedä sukupuolta, että se on niinku kai se ns. Perus. Niin yleisin, niin. Tää on ehkä silleen, no,
ehkä oudon kuulosta, mutta ne on jo ehkä vähän negatiivistakin, mutta joo, no onko koskaan kuullut esimerkiksi naisraiskaista? Onhan kyllä semmosia joskus kuulee, mutta niinku se taitaa olla vähän... Ei kun joo, itse asiassa duunipaikalta yksi Joni, se ei se meidän kaveri, mutta niin kuin sanoin, duunipaikan Joni lyhän entää sekavan tapauksen kerron, mutta menkö se silleen offscreen? Se ei liity tähän mitenkään. Joo. Wait a sec, I bet he is enjoying it. That's the motive. Se on perva. Sairas paskiaani. Ove paska. Pöysti. He's probably laughing his head off, watching the show that comes on after he throws people into the TV. Oh, I get it. Yeah, it's definitely possible. Random fetish stuff. Sure, why not? Now when I think of the killer, I get this image of a total sicko. I want to see everything about you, Yuki-chan. Ja oli pakko ottaa just hänet esille. No sehän on ollut just siinä televisiossa, niin... No, mutta silti. That's his subject. Wait, so if people saw Yukiko's show, do you think people were watching what happened to me too? Mitä muuta tuolle... No siis no Josukehan ei koskaan kidnappattu, mutta ei... No eihän Chietäkään, sehän niinku kun ne... Ryntäs pelastaa Yukikoon, niin sitten Chie siellä linnassa kohtasi sen toisen itsensä. Ai sekin on linnassa. Joo. Oh, that is it! That killer is dead meat! I'm gonna leave footprints all over his face. No mut... She's pissed. Hei Chie, jos muistat tehdä, niin muista käyttää golfkenkiä. Guys! Tai sit semmosia tai semmosia paksupohjaisia Lordin kenkiä, että tulee kunnon impakti. Niin. Hei, perskuta mitä syrjintää yleistystä taas reittaruusu. Taas vertaus. Ei lokeroida ihmisiä. First we save Kanji, then we crush the killer. Finally we crush the killer and send him to hell. Got it? Then they should hire Scorpion. Now it's serious. Then they should hire Scorpion tälle. Sub-Zero, kun siinä MK-stoolissa, tai no MK9-stoolissa sanoi, että the hell with your plan. No sitten Scorpion sitten, no, the hell with you. Ja sinne ne oikeesti kirjaimellisesti meni. Niinhän ne meni. And cheers the most of them. Cheers the most of them. Full Link nousi. Investigation team. Siinähän se tulikin sen nimi, niin kuin sanoin aikaisemmin. Aivan niin. Investigation team Social Link. Yay. The fools. Not again. Ai sä et tykkää vai? No, en sano, että en tykkää, mutta se on vähän niinku tommonen pakko todeta tolleen. Those last two were the same thing. I know. Se oli vähän lyhyempi tällä kertaa. TV already. Niin, nyt tässä tulee vähän tämmönen juonta jarruttava keissi-ilmi. Hey Teddy, someone's here, right? Oh, yep, I think someone's here. You think? Do you know where he is? I don't know. We think it's a boy named Kanji. I don't know. What's wrong? Not feeling well? Well, I sniff and I sniff, but I still can't tell where the smell comes from. Aren't you thinking too much about too many things? I mean, last time you were wondering about who you really are and how long you've been here. Your head's empty to begin with, dude. Don't stress out over stuff too much. Rude? Dude, not cool at all. You're right. You just took it.
Whoa, he's seriously down about this. If you can't figure out where Kanji is, we're in deep trouble. We can't just wander around aimlessly in a place like this. I know what might help. You should give me a clue about this Kanji person. It's just a feeling I have. I think I could concentrate better with it. Do you have anything that could give me a good understanding of him? Something about Kanji, huh? I can't really think of anything besides all the rumors about him. Yeah, it's not like we know him that well. I just need some sort of hint. Something that tells me what he's really like. Why don't we ask around and find people who know Kanji-kun personally? So he can smell his personality? What? Or something like that? No, jotain semmoista, että nyt, nyt tässä tulee tämmöistä kohtaa, että meidän pitää mennä kaupungille vähän puhumaan ihmisille, jotka joita saadaan vähän selkoa siitä, että millainen Kanji on oikeesti. Se on niin lyhyt visiitti. No onneksi sinänsä tässä kohtaa mä muistan aika hyvin, kun mä oon tästä pelannut itse tästä pidemmälle kuulemisesta, että ainakin sen perusta, että mistä kannattaa etteä, niin menen sinne. Marttelinkin. Ja sitten mene sinne sen tekstiilikaupan eteen, sen äidin pitäisi seistä siellä, niin sille pitää mennä puhumaan. Joo, siellähän se on. Ei kun vissiin se... Ai niin joo. Slender Young Man. Slender Young Man, niin. Joo, where is this boy? Ai niin, mutta mitäs meidän piti jossakin vaiheessa kettu löytää vai? No itse asiassa mä ajattelin, että mene nyt tuota Bananidiaan. Liito Shopping District. Sorry. No ei mitään. Ja sitten mene Junessiin. Everything's better at two days. Ja sitten puhut tolle naiselle tuolla. Hello. Mistä tiesit, tai tiesit sun kauan ennen kuin sun tiesit, että pitää kysyä? No silloin eka kerralla mä puhuin varmaan joka ikiselle, jotka löysin, ja mulla taisi mennä useampi päivä tässä. Et... Päivä? Tai useampi in-game päivä siis. No hyvä sitten. Ei sentään niinku useampi oikea elämän päivä. I'll be back. Joo. Niin nyt sitten voisi tosiaan vaikka mennä sinne, kun vissiin juuri kukaan muu ei halua sosiaalisia, tai nyt voisi mennä sinne ketulle raportoimaan. But just like Arska, we'll be back. Yes, tomorrow. Niin sen tuo shopping districtille. Ja sitten taas harmitti jo shrineja niinku tossa pikavalikossa. Goldenissa on tässä kohtaa, se olisi panonut neliötä, niin olisi päässyt suoraan shrineille, mutta tässä kun se ei ole oikein mikään alue, niin se ei onnistu. Sellaiset laput, mille ne toiveet on kirjoitettu. However, time will pass. Ja ennen kuin koolataan Fox, niin liikutaan seuraavaan osaan, eli see you later.